Moro! Mä oon Teresa Sammanlahti ja mä halusin nopsan kommentoida tämän meidän hallituksen omaksumaa vastuunpakoilun kulttuuria. Ja se on aikaisemminkin manifestoitunut sillä tavalla, että hallitus säätää jonkinlaisen lain tai eduskunta säätää hallituksen esityksestä jonkinlaisen lain. Ja, ja sitten kun siitä tulee jotakin ennalta näkemättömiä negatiivisia vaikutuksia, niin sitten ministerit ja hallituspuolueiden edustajat ryntää sosiaalisen median kertomaan, kuinka pettyneitä he, he on johonkin viranomaiseen tai johonkin muuhun ulkopuoliseen tahoon, vaikka tietenkin asiallisesti vastuu on hallituksella itsellään, jolla tämä lainsäädäntö vastuu ja, ja tuota, oikeus tässä maassa on. Ja oikeastaan about tällä tavalla kävi nyt, kun aluevalvontavirasto Etelä-Suomessa määräsi näitä uusia kokoontumisrajoituksia. Aikaisemmin on jo ravintoloiden rajoituksia, aukiolorajoituksia kiristetty ja nyt sitten kokoontumisrajoituksia ja tämä vaikuttaa tietenkin konsertteihin ja kulttuuritapahtumiin ja myös tietenkin sitten harrastuksiin ja joukkoliikuntaharrastuksiin, aikuisten ja lasten harrastuksiin ja niin edespäin ja niin edespäin ja, ja tuota, tästä on aika paljon tullut nurinaa erityisesti urheilupuolelta yhdistysten vetäjiltä, jotka ei tiedä, että no millä ehdoin harrastuksia saa järjestää ja millä ei ja, ja mitä tapahtuu. Ja kaikki on Oikeastaan mikään ei ole kauhean ennustettava ja tämä ymmärrettävästä syystä rasittaa aika paljon esimerkiksi seuratoimintaa, mutta myös tietysti ravintoloita ja, ja tuota, kulttuuripuolen ammattilaisia, muusikoita ja, ja viihdyttäjiä ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja, ja tuota, nyt kun tämä aluevaluontoviraston päätös tuli vähän niin kuin yllätyksenä äh, taas hallitukselle ja, ja aluevaluontovirastohan siis äh, toteuttaa hallituksen säätämää lakia tai toimeenpanee sitä käytännössä, niin Eipä aikaakaan, kun ministerit ilmesty Twitteriin voivottelemaan, että kuinka kauhea tämä tilanne on. Hallituksen linjaus on, että lapset ja nuoret eivät saa ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja, ja tota, oli ohisalo, Anderson Andersson kertoi, että että, että tämä on viranomaisen oma päätös nämä rajoitukset, ja tämä ei ole ollenkaan hallituksen päätös. Ja oli Anna-Maja Henriksson ja Antti Kurvista ylellä. Valtiovarainministeri Saarikko kummasteli, ja ministerit olivat tyrmistyneitä, ja, ja mitä kaikkea. Ja tietysti pääministeri Marin sitten vielä loi he lausumaan, että hallituksella ei ole tässä asiassa toimivaltaa. Kaikki tämä on ihan totta bullshittiä. Hallitus on tässä maassa se toimielin, joka... Äh, Vastaa äh, lain äh, valmistelusta ja tekee esityksiä eduskunnalle ja hallitus nimenomaan pystyy täällä ja eduskunta tai hallituspuolueiden johdolla eduskunta sitten tyypillisesti säätää lait. On ihan turhaa tämmöinen keuliminen keneltä tahansa, nämä kaikki on vielä ministereitä, yrittää sälyttää vastuuta viranomaiselle, joka vaan toteuttaa sitä lakia, jonka, jonka hallitus on kaikessa viisaudessaan säätänyt ja hallituspuolueet eduskunnassa. Ja tämä tietenkin vähän narasti Etelä-Suomen avi ylijohtaja, joka vastasi, että he on vähän hämmentyneitä, sillä he eivät päätöksiä yksin. Eikä tietenkään teekään, vaan esimerkiksi sosiaali- ja terveysministeriö on ollut näiden rajoitusten valmistelutyössä mukana. Ja tätä myötä myös sosiaali- ja terveysministerille, ää, joka taitaa tällä hetkellä olla Krista Kiuru, joka on tällä hetkellä lomalla. Mutta huolimatta siitä, onko Krista Kiuru lomalla vai ei, Ministeri on ollut valmistelussa mukana. Ministereiden olisi pitänyt olla tietoisia asiasta ja koko hallituksen pitäisi tietää, missä mennään näin tärkeässä asiassa. Varsinkin jos he ovat joka käänteessä sitä mieltä, että he ovat olleet hirveän selkeästi jotain mieltä tästä asiasta ja jotenkin ohjeistaneet viranomaista hirvittävän selvästi. Tosiasiahan se, että viranomainen ei voi tehdä sellaista lain tulkintaa, että ministerit ilmoittaa somessa, että no he, me ollaan haluttu tämä asia nyt tällä tavalla ja sitten viranomainen tekee, vaan, vaan kaikista fiksuin tapa on säätää asia laiksi, jolloin se on sitten selvästi siellä ja toimeenpaneva viranomainen tietää, mitä hän on tekemässä. Ja tässä on ollut vähän muutenkin tästä valmistelutyöstä aika paljon känkkäränkkää, koska erilaisia ehdotuksia uusista ja tehokkaammista, paremmista, sanotaan, että oikeudenmukaisemmista ja tarkoituksenmukaisemmista koronarajoitustoimista on esitelty tässä pitkin tätä noin 17 kuukautta, jonka tämä koronapandemia on nyt kestänyt. Jokainen äh, annettu ehdotus on enemmän tai vähemmän ammuttu hallituksen toimesta alas. Ja nyt kun neljäs aalto, jota me siis eletään, äh, oli nousemassa tuossa äh, heinäkuun puolen välin jälkeen, äh, heinäkuun loppupuolella, niin silloin ruvettiin jo kysellä, että missä ministerit mahtaa olla. No ministerit oli lomalla ja silloin kun tätä asiaa kritisoi niin hallituspuolueiden kannattajat oli kärppänä paikalla, että no eikö sitä nyt lomailla edes? No saahan sitä lomailla, mutta jos on sitä mieltä, että ollaan keskellä niin vakavaa kriisiä, kuin nyt on annettu ymmärtää, niin, niin tuota, ehkä voisi miettiä, että pitäisiköhän omista lomista pikkusen tinkiä siinä vaiheessa, kun uusi aalto nousee aika jyrkällä kulmakertoimella vieläpä ylöspäin. No tähän asiaan ei reagoitu ja päädyttiin tilanteeseen, jossa eilen siis ylitettiin päivittäisten koronatapausten huippu ja tehtiin uusi ennätys. No, Pääministeri palasi lomalta, kyllä sitten pidettyään pitkät lomansa ja, ja tuota, äh, otti tämän ehdotuksen koronapassista sitten, tai otti tähän kantaa. Ja, ja tiesi, että, että aikaisin syys-lokakuussa tämmöinen koronapassi saadaan voimaan, että työ- ja elinkeinoministeriössä sitä on, on, nyt sitten valmisteltu vaikka vielä muutama kuukausi sitten tai, tai loppukeväästä, niin ei ehdottomasti sitä mieltä, että mitään koronapassia ei tulla tekemään, eikä sitä tulla valmistelemaan. No Tässä ollaan. No Nyt jos syys-lokakuussa tuleekin koronapassi, niin meidän rokotekattavuus on jo jotain 75 pinnan luokkaa, joten äh, joka tapauksessa meidän lainsäädännön mukaisesti, niin todennäköisesti kaikki, äh, kaikki rajoitukset pitää jossain vaiheessa, tai viimeistään siinä vaiheessa, ruveta sitten purkamaan. Joten tämä koronapassi tulee aivan liian myöhään. Mikä tuntuu olevan ikävä kyllä tämän äh, hallituksen tarina. Ja mä sanon nyt tämän siitä huolimatta, että ootte te koronapassista mitä mieltä tahansa, minäkään en siihen juuri nyt ota kantaa. Mut, mutta vielä paljon enemmän kuin jatkuvaa myöhässäoloa, niin, niin ehkä kansalaisia närästää se, että et vielä kun kriisi, uusi aalto nousee, äh, tarvitaan uusia päätöksiä, ollaan uusien rajoitustoimien aattona, äh, eletään, niin, niin pääministeri äh, löytää... Aikaa käydä esimerkiksi tämmöisessä Maria Veitolla TV-ohjelmissa tai Sami Kuros haastatteluissa äh, heti lomilta tultuaan, eikä esimerkiksi niin, että olisi vähän tinkinyt lomistaan ja ehkäpä vaikka näistä lifestyle-haastatteluista, joista häntä on kritisoitu aikaisemminkin, että onko tarkoitus nyt tehdä hyvää politiikkaa kaikkien suomalaisten eduksi vai onko tärkeämpää olla framilla. Ja sitten tullaan jälleen tähän, tähän tuota, mistä oikeastaan alettiinkin, että et kun hallitus tekee jotakin päätöksiä, niin se ei ole hyväksyttävä vastaus ministeriltä, että mennään sitten voivottelemaan jonnekin sosiaalisen mediaan, että kun on tämä kauheita, ja kun on viranomaiset tekee niin huonoja päätöksiä. Tämä on tältä tuota, viime, viime, vuoden alkupuolelta ja, ja tuota, pääministeri oikein murtu kyynelin ISN -erikos, haastattelussa, kun puhuttiin koronasuomen lapsista ja kaikkea muuta. Mutta mä en tiedä, että mä saatan olla tässä nyt vähän epäkohtelias, mutta, mutta rakkaat ystävät, kun se itkeminen ei yhtään mittaa auta tässä tilanteessa. Ei myöskään auta sillä Twitterissä voivottelu ministereiltä. Teille on annettu valta, teidät on äänestetty sinne eduskuntaan ja te olette itse halunneet ministereiksi. Ja teillä on valta säätää lakeja, joiden pohjalta ää, tätä meidän koronakriisiä sitten hallinnoidaan ja miten tätä pandemiaa yritetään torjua. Nyt ei oikeasti auta itkiä, nyt ei twiittailut paina pätkän vertaa tässä vaassa. Nyt täytyy oikeasti ruveta tekemään. Ja niitä näyttöjä teillä on tällä hetkellä aika hurjan vähän. Joten suosittelen nyt kaikkia ministereitä. Jättäkää se Twitterin käyttö vähemmälle, jättäkää lifestyle-haastattelut vähemmälle, jättäkää, jättäkää itkut vähän vähemmälle ja kaikenlainen moraaliposeeraaminen. Ja menkää tekemään niitä päätöksiä, mitä suomalaiset teiltä odottaa. Me palataan ensi kerralla asiaan. Samora